Eli mä oon Marianne Virtanen ja me ollaan tekemässä täällä kalaruokia. Meillä on lohta ja sitten meillä on muikkuja, Kuusamon elomuikkuja. Eli sitten myydään niinku ruoka-annoksina, lämpiminä ruoka-annoksina. Onko tää periaatteessa suomalaisia ruokia täällä? Muikut on suomalaista. Kaikki Suomessa myytävä lohi on melkein Norjanmeren lohta. Koska Suomesta ei sillä pysty omaan myyntiin saamaan. No Norjanmeren lohta. Mutta periaatteessa kotimainen ruoka. Tehdään kotimaisesti. Oletteko te osallistunut joka vuonna tällaisissa tapahtumissa vai? Tämä firma, joka on kiertänyt melkein 20 vuotta. Mä oon kiertänyt 10 vuotta. Eli käydään kaikki markkinat niin huhtikuusta marraskuun asti. Mitä mieltä olette tällaista tapahtumista? Ovat he kivoja vai miten? On tosi kivoja. Paljon näkee ihmisiä, erilaista kulttuuria, erikielisiä. Se on sellainen niin sosiaalinen yhteisö, tosi mukava. Miten se vaikuttaa suomalaisella nuorella tällaisia tapahtumia? No kyllä niitä aika paljon näkyy. Mehän kierretään myös ihan nuorten paikkoja. Me käydään festareissa ja me käydään kaikissa. Kyllähän ne tykkää tällaisista. Ne kokoontuu sitten. Kiitoksia paljon. Ei mitään aikasta.